Eli täällä Amuisa haastattelussa tokasika juttu elokuvan pressinäytöksessä Pertti Kurikan nimipäivien Kari ja Toni. Ja alkuun kysyisin, että mitä kuuluu? Monge kuuluu kaikkia hyvää ja on kuvattu tokasika juttuja ja 13. päivä tulee meidän tokasika juttu kakkonen. Se on 13. päivä ja mä haluan, että kaikki meidän fanit haluaa nähdä ne. Joo. Mites Kari? Mitä kuuluu? Kukkuluuru, eikä ihan hyvää kuuluu. Joo, no te tuutte olemaan paljon nyt pinnalla tämän kirjan ja elokuvan myötä, niin ootteko te miettinyt paluukeikkaa tai paluukiertuetta? No niin. Ne on nyt sellainen homma, että ei kilpailuksella ja jos se kerää paljon nimiä, niin sitten me mennään eduskuntatalon portaille esittämään 2 kappaletta, mutta jos ei kerää, niin me ei mennä, mutta emme mitään isompaa paluuta kyllä tulla tekemään, paitsi tämän kirjan ja kakkoselokuvan takia meillä alkaa tämmönen niin kuin paikallaolorundi, eli me ollaan noissa kirjallisuushommissa sekä tässä kakkoselokuvan hommissa mennään mäkin lähden tämän kirjan ja elokuvan takia ton Sami Helteessä, niin nyt torsi tänä sika, niin toi senki, niin lähden Samin kanssa Tampereelle ja Jyväskylään tämmöisille kirjamessuille tämän viikon torstain. Joo, teidät tunnistetaan kaikkialla Suomessa, niin mitä mieltä te olette julkisuudesta? No, julkisuus on ihan hyvä, paitsi aina joskus, kun haastattelijat tekee niin kuin saavat kysymykset ja kysyy samat kysymykset, niin se on joskus aika turhauttavaa, kun joutuu aina samoihin asioihin vastaamaan, mutta muuten julkisuus on ihan niin kuin jees niin kuin asia, ei siinä oikeastaan ole mitään niin kuin vikaa siinä julkisuudessa. Joo, no te olette käynyt esiintymässä monessa maassa, niin mistä maasta on jäänyt parhaat muistot? No, kyllä mulle ainakin niin toi amerikkalaisten autojen ja moottoripyörien harrastajana, niin oltiin tuo Jenkeissä, tuo Texasissa, Austinissa esiintymässä ja siellä nyt näki sitä amerikkalaista auto- ja moottoripyöräkulttuuria ja tuli syötyä sitä amerikkalaista perinteistä
ruokaa, mitä amerikkalaiset niin kuin yleensäkin syö, että se oli ihan jees homma. Joo, mitäs Toni? No, mistä? Mistä maasta on jäänyt parhaat muistot? Teksasi ja Kanada ja Tukholma ja sitten vielä kesäpestarit ja sitten vielä Euroviisut ja sitten viini ja semmoista. Joo, no sitten viimeinen kysymys, että haluaisitko lähettää faneille jotain terveisiä? Joo, vielä? Joo, minä voin sanoa, että minä annetaan paljon terveisiä faneille ja muistakaa tunga katsomaan Toka Sika Juttu 2. Se tulee tämän kuun 13. päivä tätä kuuta. Joo. Elokuva teattereissa 00:13. Terve. Tulua katsomaan. Joo. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea teille jatkoon. Kiitos. Yes.